Det händer en massa olika saker under en match. Bollen eller pucken skjuts mot mål. Snabba anfall, hörnor, inkast, skott från långt avstånd och skott från kortare avstånd. Från bra och dåliga lägen. För att nu nämna några olika saker. För att kunna analysera matchförloppet bättre förs det statistik på allt möjligt. Men för att det ska ge ett mervärde för analytikern, till exempel tränaren, sportredaktören, vadslagaren eller anhängaren, ska man förstå vad i all den informationen som är förvandlat till siffror som är väsentligt. Kannattaa miettiä asioita, jotka on mahdollisimman merkityksellisiä sen ottelun voittamisen kannalta. Mahdollisimman paljon toistuvia, luotettavasti helposti havaittavia ja mitattavia, mutta kuitenkin sellaisia asioita, joita media ja suuri yleisö ei välttämättä tule ajatelleeksi tai arvosta niin kauhean paljon. Pääsääntöisesti kaikki näkymätön, tylsä, toistuva, mutta merkityksellinen on sellaista informaatiota, mitä kannattaa haalia, ja sitten kaikki sellainen lehtiotsikoihin tuleva, palvottu, hyypattu, niin kannattaa jättää muiden tarkasteltavaksi. Jorma Vuoksenma har varit med i spelvärlden i snart 40 år. Han har investerat i olika spel, däribland sportspel. Hans företag ger tips om fördelaktiga odds för spelaren. Men nu återgår vi till de saker som är överraskande nog viktiga att notera i en match med tanke på utgången. Esimerkiksi jääkiekossa aloitukset tai kyky purkaa kiekko pois turvallisesti omalta alueelta on sellaisia asioita, mistä ei kauhean paljon puhuta tai ketään kiekkoilija nosteta supersankariksi sen takia, että se on hyvä purkamaan kiekkoa tai viemään kiekon juohevasti hyökkäysalueelle kuin ylivoima. Mutta kuitenkin tollaiset asiat vaikuttaa todella paljon jääkiekkoottelun siihen voittamismahdollisuuteen, vaikka jollakin kerralla voittoa ei sattumasyystä sattuiskaan tulla. Ja nyt tällaisia vastaavia näkymättömiä, mutta hyödyllisiä ominaisuuksia on kaikissa pallolajeissa. Alla bollsporter har sina specialiteter. I en del grenar, såsom i fotboll, spelar slumpen en större roll. Medan i andra, såsom i basket, har tillfälligheter mindre betydelse för att lagen har mera chanser att göra poäng. Det här minskar sannolikheten för slumpen att avgöra. Det viktiga är att förstå vilka aktioner som har en stor betydelse för utgången. Voittamisen selittävä tekijä on paljolti myös ohimenneet heitot ja sitten syötöt. Ja jos koripalloottelua katsoo noiden asioiden perusteelta ja vielä ottaa askeleen eteenpäin tästä meidänkin menetelmästä, eli alkaa miettiä, kumpi joukkue heitti enemmän fiksuja heittoja, eli heitti penttialueelta korinalta tai vastaavasti heitti kiireettömiä, hyvin rakennettuja kolmen pisteen yrityksiä. Alkaa antaa näille tällaisille yrityksille krediittiä ja vastaavasti ei anna mitään krediittiä tai jopa rankaisee joukkuetta niistä heittoyrityksistä, mitkä tapahtuu siitä välialueelta tai huonolla ajalla tai huonosta asennosta. Vuoksemas spelfilosofi utgår ifrån bayesiansk statistik som beskriver hur observationer förändrar vår kunskap om ett osäkert fenomen. I den kombineras insamlad data med andra informationskällor till en samlad slutledning.
Då vi talar om sportspel och till exempel basket handlar det om tidigare matchers statistik kombinerat med information om till exempel motståndaren, skador, hemmaförvör och så vidare. För att slutligen försöka förutspå hur det kommer att gå i en match. Tämä on tosiaan tämän mun avaintyöntekijä Juha Purhosen tekniselle korkeakoululle tekemä diplomityö vuodelta 2010. Ja tämä on otsikolla koripallo-otteluiden lopputulosten ennustaminen ottelutilastojen perusteella. Tosiaan tehty Aalto-yliopiston tekniselle korkeakoululle ja professori Jouko Lampinen on tämän valvonnut ja ohjannut. Ja ESP se osallistui tähän jonkin verran. Ja tämä kyseinen diplomityö kertoo nimenomaan tästä, mistä me ollaan tänään puhuttu. Eli siitä, että pelkästään voitettujen ja hävittyjen otteluiden ohella niin mahdollisesti kannattaa katsoa jotain, mitä sieltä ottelusta voidaan havaita muutakin. Ja koripallossa niin me tutkittiin tällaisia ottelutilaisuuksia kuin korinjohtaneet syötöt, heitontorjunnat, puolustuslevypallot, pelitilanneheittoyritykset, onnistuneet heitot, hyökkäyslevypallot, pelaajien henkilökohtaiset virheet, pisteet, pallonmenetykset ja pallonriistot. Ja me havaittiin, että näistä niin kuin tutkituista asioista niin hyödyllisimpiä oli sekä otteluiden voittamiseen että myös vedontituottoihin niin korinjohtaneet syötöt ja sitten pelitilanneheittoyritykset. Ekvationer, siffror, integraler och sannolikheter. Det är mätbar, lättanvändbar data. Men hur gör man med den andra biten? Det som är nästan omöjligt att mäta. Som det till exempel finska basketlandslagets sätt att spela eller cheftränaren Henrik Detmans ledarskapförmåga. Me ei pystytä käsittelemään eikä vertailemaan sellaista informaatiota, mikä on vaan tällainen niin kuin, abstrakti mielikuva jostakin asiasta. Siksi on parempi tehdä edes alkeellinen yritys muuttaa jonkinlainen tämmöinen ei-numeroituva joukkuehenki, pelaajien elekieli, pelitavan sujuvuus. On paljon tällaisia asioita, esimerkiksi kaksinkamppailutahto, on paljon hyvin abstrakteja asioita, mistä ei tietenkään saa mitään virallista numeroa yhtään mistään. Mutta kun muuttaa näitä asioita, skaalainen vaan jotenkin, niin silloin on kuitenkin joku, mitä verrata, joku, mikä tilastoida, joku, mitä laittaa tietokantoihin, jotain, mitä simuloida. Ja siksi on parempi vaikka lähes arvata ja muuttaa numeroiksi, kuin vaan lillua sellaisessa niin kuin urheilujargonissa ja jälkiviisastella. Eli vaikka niitä ei niin kuin kukaan ei pysty sanomaan, että joku valmentaja esimerkiksi niin on epäuskottava johtaja, taikka että toinen on rauhoittava, pelaaja kehittävä ja pelitapansa läpisaava. Me ei pystytä löytämään mitään tilastoa, mikä jonkun tällaisen asian pystyisi yksiselitteisesti osoittamaan, kuten esimerkiksi jossakin ammunnassa, niin jossa laukaus tulee yhdeksikkö, niin se on yhdeksikkö. Mutta silti tällaisetkin ei-mitattavat asiat kannattaa yrittää mallintaa, koska se on askel sit kohti sellaista syvempää urheilu- ja vedollinen ymmärtämistä ja syvempää kokonaiskuvaa ja työkalua erottua suuresta massoista, millä etu saavutetaan. On se etu sitten parantunut vedonlyöntituotto tai suurempi nautinto sen urheilun ymmärtämisestä ja katsomisesta.